Japanin kulttuurihistoria on rikas ja täyteläinen. Saarivaltion omalaatuista kulttuuria ovat 1500 vuoden ajan muovanneet niin ulkoiset kuin sisäiset vaikutteet. Mutta ison osan tästä ajasta maan vallan ja kulttuurin keskiötä hallitsivat samurait, Japanin soturiluokka. Samurai-klaanien läsnäolo näkyi japanilaisessa kaupunkikuvassa lähes 1000 vuoden ajan, ja erottamattomaksi osaksi sitä nousivat kaupungin keskiössä maisemaa hallitsevat samurai-linnat. Harva tietää, miten merkittävää roolia linnat ovat näytelleet Japanin historiassa ja yhteiskunnassa. Linna-arkkitehtuuri kuitenkin muodostaa buddhalaistemppeleiden ja shintoo-pyhäkköjen ohella Japanin puurakennuskulttuurin kolminaisuuden. Ja japanilaiset linnat mielletäänkin usein ensimmäisenä palatsiksi tai temppeliksi. Suurin osa Japanin nykykaupungeista on itse asiassa vanhoja linnakaupunkeja. Ja vaikka varsinaista linnaa ei enää olisikaan, voi tarkkaavainen havaita merkkejä muinaisen linnan olemassaolosta vaikkapa kaupungin puistossa. Japanissa on itse asiassa ollut satoja linnoja alun perin ja nykyisin linnarakennuksia sisältäviä linnoja on lähemmäs 100. Tosin suuri osa niistä on rekonstruktioita ja alkuperäisiä puisia linnantorneja on jäljellä vain 12. Siltikin kaupungissa kävellessään saattaa monesti vahingossa törmätä linnantorniin tai pätkää vanhaa linnanmuuria, ja vanhoja linnoja rekonstruoidaan edelleen tänäkin päivänä. Japanilaisen linnan tyyppipiirteitä ovat koristeelliset harjakatot, valkea rappaus tai toisinaan tyylitellyt mustat puupinnat sen päällä. Puu onkin linnojen perusrakennusaine, kuten Japanin perinteiseen arkkitehtuuriin kuuluu. Jykevistä puupalkeista muodostuva koristeellinen linnantorni tunnetaan japaniksi nimellä tenshy, eli taivaan vartija. Linnarakennuksen eli tenshyn sisään, alle ja ympärille kätkeytyy monia sen tarkoitusperäistä kertovia yksityiskohtia. Linnan seinissä on havaittavissa ampuma-aukkoja jouselle ja musketille, sekä kivenpudotusaukkoja eli ishi-otosheja. Linnan jalusto ja muurit ovat jykeviä ja maanjäristyksen kestäviä, toisinaan täysin uniikkeja kivenleikkauksen taidon näytteitä, jotka korkeudellaan estivät tunkelijoiden etenemisen ja nostivat linnantornin ympäristöään korkeammalle. Linnojen kattoja koristavat kummassakin päädyssä shachi-hokot, kalamaiset taruolennot, joiden uskotaan hallitsevan sadetta, näin suojaten palamisherkkää puista linnantornia tulelta. Linna koostui paljon muustakin kuin linnantornista. Muurien alla sijaitsevat vallihaudat, aivan kuten missä tahansa eurooppalaisessa linnassa. Vallihautoja oli useita kerroksia, ja niiden osiin törmää edelleen kaupunkikuvassa. Linna-alueet olivat valtavia ja saattoivat käsittää suurimman osan kaupunkia. Daimion, eli lääninherran ja linnan korkeimman pään asuinkortteeri, sijaitsi linna-alueen keskellä, ja samuraiden ja palvelijoiden kortteerit ulompana. Kauppiaat, maatyöläiset ja munkit asuivat vallihautojen ulkopuolella. お城ができる、建てられる場所っていうのはその地域にとって特別な場所なんですよね。その特別な場所でその地域、大体小高い丘にあると思うんですが、そこから、その地域を眺めるとやっぱり来ないとわからないようなですね、その地域の良さというか空間的な良さっていうものが、わかるんじゃないかなというふうに思うんですよね。 Rakennusaikanaan 1500- ja 1600-luvuilla melkein jokaisella isommalla japanilaisella kaupungilla oli oma 2-5 kerrokseen ulottuva linnantorni, ja se oli dominoiva osa kaupunkikuvaa. Mutta miksi näin sitten oli? Aluksi on ymmärrettävä, mikä japanilainen linna oikeastaan on. Ensimmäiset linnat voidaan sanoa rakennetun jo 500-luvulla, joskin pitkälti 1400-luvulle saakka suurin osa pysyvistä linnoitteista oli Euroopassa ja Suomessakin käytettyjen mäkilinnojen kaltaisia, joskus varsin yksinkertaisillakin puurakennelmilla, muureilla ja torneilla varustettuja puolustuspesäkkeitä. Japanin ollessa vuoristoista maata sijoittuivat tällaiset pesäkkeet usein vuorille. Tällaisia linnoja kutsuttiin nimellä Yamashiro, eli vuorilinna. Vuorilinnoja tunnetaan Japanissa lukuisia, mutta harvasta on jäljellä muuta kuin kivijalka tai muureja. Kun Sengoku-kaudella 1500-luvulla eli samuraisotien aikana armeijat muuttui suuremmiksi ja taistelut ovat liikkuvammiksi, niin hiljalleen tällaiset syrjässä olevat vuorilinnat alkoivat olemaan epäkäteviä ja logistiikaltaan liian hankalia. Sengoku-kausi
oli samuraiden kulta-aikaa. Eri samuraiklaanit eri puolilla maata kapinoivat Kiotossa sijaitsevaa keskusvaltaa vastaan ja muodostivat omia, paikallisia liittoumiaan. Neuvokkaimmat ja voimakkaimmat daimiot kykenivät alistamaan naapureitaan alleen, ja näistä yksi kuuluisimpia, nykyisen Nagoyan alueella hallinnut nuorukainen Oda Nobunaga, oli lopulta ensimmäinen, joka kykeni yhdistämään laajoja alueita yhteen. Häikäilemättömyydestään ja neuvokkuudestaan tunnettu Nobunaga valloitti liittolaisineen puoli Japania 1570-lukuun mennessä. Tällöin hän koki tarpeelliseksi asettaa itselleen pysyvä linnake lähelle Kiotoa. Näin nousi itäistä ja läntistä Japania yhdistävän Tokaidon valtatien varteen Azichin linna, jota pidetään ensimmäisenä ja toisaalta arkkityyppisenä esimerkkinä japanilaista keskiaikaisesta linnasta. Kukkulan päällä sijainneen, peräti 7-kerroksisen linnan sanottiin Japanissa vierailleen jesuittapapin mukaan ylittävän hulppeudessaan Euroopan ja Intian palatsit. Mustan puhuvan tornin ylin kerros oli kullattu, mikä kertoi Nobunagan voimasta ja vauraudesta. Tämä olikin uuden linnatyypin yksi perusajatus. Linna toimi sen ympärille syntyneen linnakaupungin hallinnollisena keskiönä ja osoitti omistajansa valtaa paremmin kuin yksikään palatsi pääkaupunki Kiotossa. Nobunagan linna ei kestänyt kuin muutaman vuoden. Hänet murhattiin hänen kapinoivan kenraalinsa toimesta 1583 ja tämä linna paloi. Sitä ei koskaan rakennettu uudelleen ja nyt tämä Japanin hetken aikaa tärkein hallinnollinen keskus on metsittynyt kukkula keskellä maaseutua. Ja vaan sen muurit ja perustukset kertoo paikan entisestä mahtipontisuudesta. Nobunagan linna jätti kuitenkin jäljen ei vaan samuraihistoriaan, vaan kaupunkikuvaan, arkkitehtuuriin ja kulttuuriin pysyvästi. Nobunagan toinen luottokenraali, maaseudun pojasta noussut Toyotomi Hideyoshi, kosti mestarinsa kuoleman ja suoritti vuosikymmenessä Japanin valloituksen loppuun. Tämän ensimmäinen hallintolinna, Momojaman linna, nousi Kioton kupeeseen, ja Nobunagan ja Hideyoshin yhteinen hallintoaika saikin linnoistaan nimen Azichi Momoyama-kausi. Paljon myöhemmin Hideyoshin jo kuoltua, Momojaman linnaan hyökättiin osana valtakamppailua Japanin herruudesta, ja sitä puolustavat samurait taistelivat viimeiseen asti vivyttäessään eteneviä joukkoja. Nämä tekivät seppukun, eli vilsivät vatsansa auki linnan lattialankuilla, jotka myöhemmin linnaa purettaessa uudelleen käytettiin Kioton alueen temppeleissä. Vaikka linna ei enää olekaan, Momojaman linnan ja sitä puolustaneiden samuraiden perintö elää edelleen verisinä lattialankkuina muutamien Kioton temppeleiden katoissa. Ennen kuolemaansa Toyotomi Hideyoshi kuitenkin vaihtoi hallinnollisen keskuksensa etelässä sijaitsevaan Osakaan, johon hän rakennutti siihen asti voimakkaimman linnan, joka maassa sijaitsi. Suuret, hulppeat vallihaudat ja valtavista kivistä piirun tarkkaan lohitut kivimuurit kertovat siitä taidosta, osaamisesta ja tarpeesta, joka oli muutamassa vuosikymmenessä kehittynyt japanilaisessa linnanrakennuksessa. Tämäkään linna ei ole alkuperäinen, vaan se on 1930-luvulla rakennettu betoninen rekonstruktio. Alkuperäinen Osakan linna tuhoutui vuonna 1615, kun Tokugawa Ieyasun, eli Japanin kolmannen ja viimeisen yhdistäjän, joukot piirittivät linnan ja tuhosivat sen portugalilaiselta saaduilla tykeillä vihoviimeisessä samurai-taistelussa. Nobunagan kenraaleihin kuulunut Tokugawa Ieyasu onnistui lopulta yhdistämään maan yhden vallan alle, lopettaen yli 100 vuotta kestäneen samuraiklaanien sisällissodan. Hänestä tuli shogun, eli sotilashallitsija, ja hän siirsi hallinnon keisarillisesta pääkaupungista Kiotosta Edoon, joka tuli myöhemmin tunnetuksi Tokiona. Keisari itse jäi Kiotoon, mutta käytännön valta seuraavat 250 vuotta oli Tokugawa-shogunaatilla. Shogunaatin tärkein tehtävä tuntui olevan se, ettei vastaavaa samuraiklaanien kapinoista aiheutuvaa hävitystä enää koskaan tapahtuisi. Daimyoiden armeijoiden ja linnojen kokoa ja määrää alettiin rajoittaa, ja hallinnolle epäsuotuisat ja vihamieliset daimiot ajettiin kauas pääkaupungista. Daimiot saivat kuitenkin pitää mahtiponniset hallintolinnansa, ja niiden huollon ja ylläpidon arveltiin myös sitovan daimioiden varallisuutta ja aikaa. Rauhan laskeuduttua mahtipontisia, omistajiensa valtaa korostavia linnoja alkoi ilmestyä kuin sieniä märkään maahan. Tällöin saavat alkunsa muun muassa Himejin ja Nagoyan linnat. Myös Edossa eli Tokiossa sijaitsi valtava Edon linna,
joka kuitenkin paloi pian rakentamisensa jälkeen ja päätettiin jättää uudelleen rakentamatta turhana. Nykyisin vanha linna-alue toimii Tokion keisarin palatsina. Edo-kausi oli rauhan ja kulttuurisen kukoistuksen aikaa. Puupiirrostaide, teatteri ja kaupankäynti lisääntyivät, mutta samurai-ajasta muistuttavat linnat kaupungin keskellä näkyvällä paikalla olivat yhä maisemaa dominoiva piirre kaikkialla. Monet linnanherrat remontoivat linnojaan hallinto- ja huvikäyttöön sopivammiksi avoimine lisäsiipineen, ja monen yhteyteen rakennettiin valtavia puutarhoja, jotka nykypäiviin säilyneenä esittelevät vaikuttavalla tavalla Japanin omalaatuista puutarhaperinnettä. Vuonna 1853 Japani pakotettiin avautumaan, kun amerikkalaisten sotalaivat ankkuroituivat Edon eli nykyisen Tokion lahteen. Säikähdyksestä havahduttiin maan sotilaalliseen jälkeenjääneisyyteen ja alkoi kiivas modernisoitumisen aika, eli Meiji-restauraatio. Modernisoinnin aikana Japanin yhteiskuntaluokat ja armeija pantiin uusiksi ja samurailuokka lakkautettiin. Sotilasvoiman peri keisarillinen armeija, joka perustui asevelvollisuuteen eurooppalaiseen tapaan. Samurailuokan poistumisen myötä myös muita samurai-ajan reliikkejä alettiin nähdä barbaarisina ja muistutuksena feodaalisista takapajuisista ajoista. Linnat joutuivat usein silmätikuiksi ja paikallishallinto, armeija ja maan hallitus purki surutta kymmeniä samurai-aikaisia linnoitteita. Niin sai loppuunsa tämäkin Tokushiman linna. Muutamissa paikoissa alkuperäiset linnat säilyvät kuitenkin ennen muuta paikallisten asukkaiden ja järjestöjen suojelupyrkimysten ansiosta. Näin säästyvät muun muassa Himejin ja Matsumoton linnat. Linnoja säästyi parisenkymmentä, joista 5 paloi vielä toisen maailmansodan palopommituksissa, sekä Hiroshiman linna, joka tuhoutui atomipommin seurauksena. Jo ennen sotia muutamia linnoja oli kokeellisesti rakennettu uudelleen, kun modernisaation jälkeen feodaaliajan luomuksia alettiin taas arvostaa ja linnoja nähdä kaupunkien paikallishistorian symboleina. Sotien jälkeen tämä kehitys voimistui entisestään, ja samurai-aikojen perintö oli oiva kohde kansallistunnon uudelleen löytämiselle. Alkoi linnanrakennusbuumi ja maahan nousi kymmeniä rekonstruoituja linnantorneja. Osa näistä, kuten tämä Fukuyaman linna, rakennettiin kuvien perusteella ulkoa muistuttamaan alkuperäistä niin paljon kuin mahdollista, mutta ajan rakennusvaatimusten ja tapojen mukaisesti nämä rakennettiin betonista. Suurin osa Japanin nykylinnoista on itse asiassa betonisia rekonstruktioita ja ne on aika kaukana autenttisesta alkuperäisestä puurakennuksesta. Niiden funktio voi olla vähän kyseenalainen, mutta moni niistä toimii yleensä paikallishistoriaa esittelevänä museona, ja koska ne sijaitsee keskeisellä paikalla kaupungissa, toimii ne usein myös kaupungin symbolina, vaikka moni niistä nykyään kalpeneekin niitä korkeampien kerrostalojen katveessa. Linnanrakennuksille on siis ollut kysyntää Japanissa nykyaikanakin. 50-70-lukujen buumin hiivuttua lamasoi osaltaan rakennushankkeita, mutta vuonna 1994 rakennettiin Kakegawaan, Shizuokan prefektuuriin, jotain uudenlaista. Paikallisvoimin kerätyin varoin ennallistettiin 1800-luvun puolivälissä tuhoutunut Kakegawan linnan torni. Koska alkuperäisiä piirustuksia oli säilynyt, torni voitiin rakentaa puusta alkuperäisin menetelmin, ja näin myös tehtiin. Lopputuloksena oli entisaikojen linnaa tarkasti muistuttava rekonstruktio, josta kaupunki on ylpeä. やはり掛川の特徴は何って言われた時に、もちろん特産品であるお茶とやはり天守、それもですね日本で初めて木造で本格的に復元されたということがですね、掛川のまずは代名詞的な意味合いを持ってですね、やはり掛川市民のシンボル、それからアイデンティティ的なものをですね、やはり具体的な形で求めたいといったことがあって、ほとんどの市民の方がですね、先ほどそういった寄付に賛同していただいてですね、それから天守閣を作るということにもですね、復元するということにも同意を得て、市民一丸となって天守閣ができたというふうに考えていただければよろしいかなと思います。Halu autenttisiin rekonstruktioihin heräsi pian muuallakin Japanissa. Useita alkuperäisin menetelmin rakennettuja linnoja alkoi nousta Japanin pienempiin kaupunkeihin. Shikokun saarella Oozun kaupunki sai takaisin oman, historiallisiin suunnitelmiin pohjautuneen linnantorninsa vuonna 2004.
Mitä se merkitsi paikallisille? まさに、当時の江戸時代からあったものがあそこに再現できるっていうことだけでも一つの価値になろうかと思いますね。で2つ目がですねやっぱりそのプロセスですね。そういった歴史交渉をやったり、そこにですね市民の人たちが関わって、ああでもないこうでもないっていろんなですね、歴史交渉にその加わっていく、そういったところでもこの当時のですね大津の歴史を知る一つのきっかけにもなろうかと思います。木で再現したあの空間っていうのは特別なやっぱり空間になりますから、肌で感じていただける空間を作るというふうな理由があろうかなというふうに思います。90-luvun lopulla alkoi aivan selvästi uusi linnanrakennusbuumi, joka perustui autenttisuuteen. Siihen pyrkiminen on tuntunut olevan nyt hyvin tärkeää. Nämä projektit ei ole myöskään rajoittuneet vain pikkukaupunkeihin. Esimerkiksi Nagoyan kaupungissa Japanin suurin linnantorni, joka tuhoutui toisen maailmansodan pommituksissa, rakennettiin uudestaan betonista 60-luvulla, mutta nyt Nagoyan kaupunki on käynnistänyt valtavan hankkeen, jossa on tavoitteena purkaa toi betoninen rekonstruktio ja rakentaa sen tilalle uusi puinen linnantorni perinteisin menetelmin. Tämä hanke on tosi kallis ja sitä on kritisoitu todella monella eri tavalla, mutta minkä takia Japanissa on nyt pyritty rakentamaan linnoja uudestaan puusta? 日本にもですね今現在でも12のほどのですね、国宝のそれから昔の建築をそのままのものが残っているんですけども、そういったですね、木のですね、ぬくもりでありますとか、木で作った部分をですね皆さんにやっぱり見ていただきたいと。まず中に入っていただいて木組みの様子ですね、それから木の香りというものをですね感じていただける。やはり日本古来の建築が木であったというところからしましてもですね、木の美しさというのをですね十分堪能していただけているのではないかなというふうに思われます。Linnoilla on japanilaisille siis edelleen suuri merkitys. Ne seisovat ylväinä kulttuuriperinnön monumentteina keskellä kaupunkia, muistuttaen ajasta, jolloin maata ja kaupunkikuvaa hallitsivat samurait, ja puiset, maanläheiset rakennukset voivat romantisoitua estetiikkaa betonin ja asfaltin sijaan. 日本人がですねお城が好きといいますか、地域どこの地域にもあるわけではないんですけども、極めてシンボリックな、それから日本人としてのアイデンティティ的なものもあると思うんですよね。その地域にとっては本当に宗教的ではないかもわかんないけど強い愛着っていうのは持ってたと思いますね。やっぱり、特にその定石からの眺望とかそういったものはですね目で見てもですね非常に魅力の対象になるんじゃないかなっていうふうに思ってますね。 Linnojen halutaan olevan osa kaupunkia ja osa Japania. Niille on annettu vähän erilaista arvostusta erilaisina aikoina, mutta 90-luvulta eteenpäin rekonstruktioiden myötä on haluttu paikata menneisyyden virheitä. Ja toisaalta nämä rekonstruktiot ylläpitää japanilaisen puurakentamisen taitoa, jotta nämä puurakentamisen arkkitehtuurin perinteet ei pääse täysin katoamaan. Japanin linnat ovat kestäneet aikaa ja nähneet paljon muutoksia yhteiskunnassa. Ja ne ovat aina toimineet siltoina aikakausien välillä. Nykyäänkin linnojen lattialankkuja kävelevä vierailija voi hetkeksi pysähtyä aistimaan vanhan puun tuntua ja tuoksua ja tuntea yhteyden samurai-ajan Japaniin.